fight. Onko se liian ennalta arvattu? Ei mä tiedä, eikö? Joskus on, joskus ei. Oho! Tää oli hieno kombo, mutta minulla on. Ärrykin. Ei mitään nice. Tommosta. Erittäin intelligent. Sinulla voi olla kompoja, mutta minulla on chair oikein. Ei! Näytin sen vain sinun vuoksi. I want off of Mr. Bones' wild ride. Ei! Ja toi Vipers on ihan parasta. Raiden wins. Put it down! Fight! Salabim, katoa mistä. Meidän saa tota iskä teleporttia lehtiä sillä me haluamme. Round 2, fight! Salabim. Toi on safe mokissa. Törket. Yes! Niin tyydyttävää. Tuntuu, et se ei pysyis kun mä oon pystys tuolla hiekas. Round one. Hiekkaa. Round one. Hei. Me mä oon hipeillä sinun kä. Sen takuu ei kombot. Ei maksua. Kano wins. Counter näille kyberninioille. Ei. Oho. Sä oot kuollut taas. Mie kuollu. Mie jo luulin.
just toi kun tapahtuu lähtöryssä, niin vituutta. Avajaa! Vittu. Cyrax wins. Ei törkeä sun. Tää show paine. You will serve me in the Nether Realm. Round 1. Ai vaan vituun törkeä. Taidetta kuinka huono asuu. Toi hopeinen maali niin kruunaa kaikki. Oho, ne näytti sulle vähän kiiluvia maaleja. Vito mä niin. Yes. Miks toi erikoisliike? Ei se vaan... Minulla on yks pikseli HP. Aha. Kävelee samaa matkaa mitä olisi normaalisti kävees. Niin. Oho. Niin en yhtään tiedä mitä tuon pitäis tehdä tuo kiiluva kasvomaali. Se rekittää mun kalloja esimerkiksi. Projektiile. Ooo! Nice. Toi oli hieno. Ota liekki. Mikrillin lasta. No, nyt on tyytyväinen. Rakettiliekin heitin ohjus nimiä. Mitä menet sinne? Se on sinun nurkkani. Olet perinnyt nurkan minulle. Mitä se tolle? No ne. Mitä toi on siistiä? Mitä sä oot siistiä? Tuon kun sais vihän siellä päätteeksi, niin se ois ihan sairaan siistiä. Hämmentävä. Sitten ottaa se vanha mies. Your soul is mine. Se lehti vaan katoaa. Your soul is mine. No en oo muuten koskaan pelaa Shang Tsung, älä huoli. Okei, okay. Itältä sielu varaa. Oh no. Is it I share? Wait. Mitä nyt tapahtuu? En tii. Mulla crashas vittu. Oh no. System has run out of video memory. Näin käy kun se ei mene Samsungilla omaa sielus. New silent. Hoppa ja maali, tuo mille voima. Ancestors give me strength. Salaa voi. Vittu meitteras. Round 1. Fight. Ha!
niin nälkäinen first hit. Tai minun esi-isä tuo mille kunniaa, jos minä en ota first hit. Salamia! Ja yks! Et selviä vielä pikselillä. En. Harmi. Rip lounas. Tuli apuri. Kun me ei nyt käytä samaa, niin voimme, kun tuli myrkky siinä tulossa. Näin, koiti. Oi! Tää on niin siisti tää nuu. Aivan nuubihaham. Skrup. Niin, kato minun maaleja. Eipä sinulla tämmösiä maaleja. Ei. Ei vittu, tuli väärä mut. Tulaa kesken. Se vain. Se on hyvä miten nää aavistaa mihin se portali aina tulli. Nyt on suoraan turpaa kun näkee tätä portalia käytet. Perkutti sen. I've got a bone to pick. Shang Tsung. Shang Tsung. Downgrade. Upgrade. Your soul is mine. Jotenkin tuntuu menevän läpi. Oh no! Random kalloja! Jotenkin tuntuu menee tuo uppercutti suoraan läpiin. Joo. No ei, missä on minun varon taas. Jep. Mie en niinku yhtään tiedä, miten, miksi nuo pallot vetää, minne sattuu. Taas.
Selvä. Shang Tsung wins. Safety's disabled. Combat mode engaged. Round one. Fight! Toi on siisti. Kummakin meni yhdelle pikselille.